Hei kaikki, minun nimi on Jukka Savolainen ja olen Designmuseon johtaja. Ja vieressäni on Arkkitehtuurimuseon johtaja Karina Jaatinen ja tänään meillä on tarkoitus puhua vähän uudesta museosta ja sen rakennuspalosta. Museothan ovat tänä päivänä erittäin suosittuja vapaa-ajankäyntikohteita, mutta myös tosi tärkeitä yhteiskunnallisia toimijoita. Ja nyt kaikkia kiinnostaa, että minkälainen uudesta arkkitehtuuri- ja designmuseosta tulee. Ja siitä tulee ennen kaikkea paikka, joka on tarkoitettu ihan jokaiselle suomalaiselle, jokaiselle Suomeen tulijalle. Paikka, jossa jokainen voi innostua ja inspiroitua arkkitehtuurin ja muotoilun teemojen äärellä. Tuo on mielestäni oikein hyvä rakennuspala ja erinomainen pointti, mistä on hyvä lähteä rakentamaan. Ja ehkä mä laittaisin siihen tähän päälle semmoisen, että mun mielestä tarvitaan semmoista rohkeutta ja ennakkoluulottomuutta, kun tehdään museota, joka toimii kaikille ja uskaltaa olla myös ajassa kiinni ja ottaa myös kantaa asioihin. Ja sitten on tosi tärkeää ottaa myös huomioon se, että yhteiskunnassa on todella monenlaisia ihmisiä, monenlaisia ihmisryhmiä, ja että me otetaan huomioon se moninaisuus ja vahvistetaan ihmisten osallistumista kulttuuriin antamalla tilaa erilaisille äänille ja näkökulmille. Toi kuulostaa oikein hyvältä. Mä laitan tähän vinoon palan sillä tavalla, että mun mielestä on myös tärkeää, että uskaltaa rikkoa rajoja. Me Suomessa tykätään siiloista ja tietynlaista selkeästä ajattelusta, mutta kun rakennetaan museota, ei tähän hetkeen eikä oikeastaan 5 vuoden päähän, vaan ehkä enemmänkin 10 vuoden, 20 vuoden päähän, 50 vuoden päähän, niin meidän pitää uskaltaa rohkeasti ajatella, että mitä kaikkea museo tarkoittaa ja mitä kaikkia asioita sen pitäisi tehdä ja kenen kanssa. Ja mä uskon, että siihen tarvitaan vähän rajoja rikkomista. Ja myös uuden museon tehtävänä on tietenkin kertoa suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan tarina. Tarina siitä, kuinka suunnitteluosaamisella ja luovilla ratkaisuilla on luotu meille tasa-arvoinen ja hyvän elämän edellytyksiä edistävä yhteiskunta. Sitten mä lisäisin tähän alustaksi vielä tähän asiantuntijuuden. Se on totta kai kauhean tärkeää museon toiminnassa ja puhutaan yleisöille suomalaisesta hyvinvointiyhteiskunnasta ja niistä rakennuspaloista. Ja tietyllä tavalla mä näen myös, että asiantuntijuuden ehkä semmoinen tärkeä muoto on se myös, että uskaltaa antaa muille tilaa ja olla jaetun asiantuntijuuden paikka ja antaa kenties ääniä myös niille, joilla muuten ei ole ääntä yhteiskunnassa. Se on todella tärkeää ja yksi tapa, millä museo voi sitä tehdä, on, että se kutsuu erilaisia tahoja, ihmisryhmiä, ihmisiä keskustelemaan tärkeistä ajankohtaisista aiheista ja museo voi toimia keskustelun ideoiden yhteistyön alustana, josta syntyy uusia luovia ratkaisuja kohti tulevaisuutta. Uusi arkkitehtuuri- ja designmuseo kutsuu katsomaan maailmaa suunnittelijan silmin. Kaiken voi tehdä toisin, kaiken voi tehdä paremmin. Uudessa museossa ajattelu yhdistyy tekemiseen ja muistaminen uuden luomiseen. Tervetuloa kaikki mukaan yhteiselle matkalle luomaan uutta museota.